No niin, sitten olisi testissä ruotsalaisia uusia perunoita. Maistetaanpas. Nämä oli femman kilo. Mitäs? 5 € kilo. Ei viitti ostaa niitä ihan niitä. Suomalaisiakin olisi ollut, mutta ne on niin kalliita. Ja nyt pitää mennä. Nyt mennään valtiojärjestyksessä. Se pitää mennä alhaalta ylöspäin, eli silloinhan oli niitä egyptiläisiä, siitä jäi muutama valtio välistä, ja nyt ollaan jo Ruotsissa. Sitten Ruotsin jälkeen vasta Suomi, ei niitä testata ennen. Niin kuin eka ruotsalaiset testataan, ja sitten vasta suomalaiset. Pestään vähän. Vaikka nämä on tuossa luki, että pesty, mutta ei nämä nyt kovin pestyjä ole. Vitsi, kun toi lavuaari, se kyllä vetää, siis se niin kuin jää tonne. Jonkun aikaa se on toi vesi tuolla. Kyllä se sitten menee sinne, mutta se ei niin kuin ihan kunnolla vörki. Joo, vaihdetaan sitten kuvakulmaa. No niin, sitten potut vaan sinne niin. En jaksanut, piti keittää koko kattila, mutta en jaksanut pestä enempää. Itse onko tämä yhteiskunta mennyt, onko tämä hyvinvointi mennyt tiensä päähän, kun ei jaksa edes. Voisiko joku tulla pureskelemaan noin mun puolesta, mä jaksaisin pureskella. Juu, mutta siinä olisi sitten uusia potkia. Ja mistähän päin Ruotsiin? Varmaan Etelä-Ruotsista, kun eihän Tukholmahan, niin kuin jossain samalla korkeudellahan se on kuin Suomi. Varmaan tuolta Skånesta. No niin, nyt alkaisi sitten ole kypsiä. Maistetaanpas sitten sieltä. Ensimmäinen. Potilas. Vähän kuumia. Mä yleensä mä keitän silleen, että ne ei ole ihan älyttömän pehmeitä. Nyt voi olla, että meni jopa liikaa. Ne on hyviä, kun ne on silleen ihan silleen vähän niin kuin. No niin, sitten vuoden ensimmäiset ruotsalaiset uudet perunat testissä. Kuuma. Odotetaan, että viilenee. No niin, mulla soi koko ajan päässä. No niin. Kaleru, semmonen täällä kameran takana sitten. No niin. Vaikka en ole kattonut Kalervon videot pitkä aikaa, mutta eikö se sano aina, että no niin? Semmoisella mystisellä äänellä, tai semmoisella niin kuin tietyllä äänensävyllä. Joo, vähän liikaa meni, niin kuin liian pehmeitä, mutta siis joo, ihan ei pahoja. Yllättävän hyviä. On. Yllättävän hyviä. 4/5. Ei voi olla 5/5, koska suomalaiset uudet perunat on 5/5, mutta nämä on 4/5.